Tervetuloa Annen jumppanurkkaan. Tänään olen saanut vieraakseni rap-yhtye Gaselli. Tervetuloa. Kiitos. Moro. Väkä, Musa, Jusat, Hubehefner ja Hätä Miikka. Minkälaiset jumppailutottumukset teillä on? No täytyy sanoa, että en ainakaan henkilökohtaisesti ihan kotona niin ehkä ole täällä kuntosalimaailmassa. Et enemmän miellyttää noi ulkolajit, niin kuin puistossa istuskelu ja ehkä jalkapallo siinä sivussa. Mm. No sen takia te pääsettekin osaksi mun spesiaalijaksoa. Räppäri, sinusta on tullut lihakset on väsykkä. Oottes te valmiita mukaan tähän matkaan fitnessräppärin elämään? No en tiedä, kyllä. Pakko kai se on. No kyllä, se on vähän pakko. Ja mulla on täällä auttamassa jokaisen väsykän pahin painajainen. Päästäkää se irti! Rauhoitu, kaikki hyvin. Tässä on nyt sitten Bull Mentula, mies, joka muuttaa läskin lihakseksi ja hienkyyneliksi. Miten sä nyt lähtisit näiden räppäreiden ruumiin rakennetta analysoimaan, että mistä kannattaisi lähteä liikenteeseen? No ei näitä kroppia treenaamalla pilottu. Mm. Sen näkee. Joo. Kyllähän meidän pitäisi lähteä siitä liikkeelle, että hartiat olisi leveämpi kuin perse. Joo. Nyt niin. On valitettavasti toistepäin. Mm. Mitä jätkien kannattaisi lähteä nyt sitten tekemään tälle asialle? Tänään treenataan. No, mitä te sanotte? Lähette sitten bullin käsittelyyn? Voiko vielä paeta? Ei. No sit mennään. No niin, hyvä. Ei muuta kuin pullottaa pojat haltuun ja mekin lähdetään sitten tosiaan vähän treenaamaan. Askel, kyykky. Tuttu liike. Okei, askel eteen, polvi lattiaan, selkä suorana, vuorojaloin. Annetaan mennä. Se polvi aina lattiaan. Voidaan laittaa vähän tempoa siihen. Tää on aika naurettavan näköistä touhua. Vielä naurattaa kohta, ei. Sanoitko 40 senttiä? Suurin piirtein. Ai niin kuin munamiton verran. Suuret on puheet. Seuraava liike. Jalkakyykky. Ei muuta kuin anna mennä. Perset kohti lattia. 30 toistoa. Siinä on tyttöjen painot. Nää on kevyt. Turpa kiinni ja tee töitä. Mitä tulla? Ootko vielä nähnyt tai yhtä? Paljon vielä. No mennä vaan, et sä osaa laskea niin pitkään paljon kuin pitäisi tehdä, kun mä sanon sitten. Anna mennä nyt. Kolmas liike. Herra 40 senttiä. Reisiojennus. Ei mitään muuta kuin reittä suoraksi. Älä päästä sinne pakkaan asti. Voit sen 40 senttiä, kun on sun uhomat mittat, niin tehdä se 40 toistoa siinä. Polvien ja munien välissä on jotain tapahtumaa kerrankin. Jalka suoraks! Taitaa se 40 senttiä. Onko se löysänä vai millaisessa muodossa olet mitannut se? Ihan vitun löysänä. No niin, löysä onko mies. Kolmas tyttö tulessa. Eli lantion nosto kahvakuulalla. Siinä jalalla painopiste kantapäällä ja siitä vaan vehjettä kohti kattoa. Asia selvä. Anna mennä. Tää on semmoista touhua, että mä en viitti katsella, mutta ei muuta kuin annat rynkytellä vaan vaikka loppuilta. Sitten viimeinen possu. Eli nyt seinää vasten, jalat vähän eteenpäin vielä. Siinä. Sitten takaraivu siihen seinää vasten. Vähän laskeudut alaspäin. Koitan nyt pysyä siinä. Sä oot siinä loppuilla. Mä lähden nyt syömään. Koitat siinä nyt hetken aikaa edes kestää. Selvä. No niin, jokos täällä ollaan saatu hikeä pintaan? Joo, onko vettä missään? Joo, no ei oo kuule sulle, kun sulla varmaan treeni vielä jatkuu. Mites Bull, mitä mieltä sä oot nyt tästä poikien yrityksestä? No, suoraan sanottuna. Kyllähän tää oli hukkaan heitetty aikaa, ainakin omalta osalta. Niin. Mutta pikkusen edes pääsee siihen jyvälle, mitä pitäisi tehdä, mitä voisi tehdä. Mm. Että pääsee siihen räppärikuntoon.
Niin. Mm. No mitä mieltä sä oot, pitäisikö poikien jatkaa tässä tätä jumppaa vai mitä tässä pitäisi tehdä? Onhan tässä päivä aikaa vielä. Mm, niin. No mä itseasiassa piilotin sulle yhden rahkan tonne, rahkaa. Niin käypä hakee joo. Rahkaa, mene hakee pulla, mene joo, hyvä nonni. Mutta mitäs pojat, kiitos ihan hirveästi, kun olitte nyt jumppanurkan vieraana. Pääsette ihan varmasti uudestaan koska vaan. Ja oikein mukavaa lauantai-iltaa teille kaikille sinne kotikatsomoihin.